Kirjailija Riikka Alaharja. Ymmärrätkö, että kaikkea mitä sanot voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Kyllä, mutta ennen kaikkea varmaan, että mä oon kirjoittanut, mutta toivottavasti näitä voidaan käyttää lukemisen edistämiseen. Mä en tiedä, koska tähän mä haluan. Mitä sä haluat? Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Olen siis ihan tosi hiljattain. Viime perjantaina ilmestyi. Kerro pikkasen tästä teoksesta. Se on romaani. Sen nimi on Tämä ei ole TV-sarja. Toivottavasti tämmöinen niin kuin negatiivinen nimi ei ole jotain, ei ole niin kuin sulle ikään kuin nyt mikään huono juttu, koska se ei ole TV-sarja. Kaikki katsoo TV-sarjoja, mutta kyllä toivon mukaan romaaneja luetaan tai ihan mitä tahansa kirjoja, muitakin kirjoja, niin, mutta tuossa kirjassa, romaanissa kirjoitetaan TV-sarjaa. Ihan ekalta sivuilta lähtien otan kirjoittaa sitä. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. No kyllä pieniin inspiraatioihin ihan melkein joka päivä. Semmoisia mini-arki sellaisia, että on kiva kirjoittaa. Sitten mä voisin tehdä jotain muuta. Mutta sitten ihan sellainen niin jätti hullu inspiraatio, niin ehkä ei ikinä. Mutta sitten toisaalta ehkä joku semmoinen niin keski-inspiraatio sit tulee niin kuin joka 7. viikko ehkä. Onko se nyt sitten hyvä vai huono, mä en tiedä. Mutta mä ajattelen, että mä teen sitä niin kuin mä kirjoitan ammatikseni ja se on kivaa. Niin, että tämmöistä. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi tai onko faktantarkastuksessa ollut aukkoja? Jos on, niin paljasta. No on, mutta vaikka mä kirjoitan niin kuin just tota keksittyjä juttuja, niin kuin omasta päästä, niin kuin fiktioa, niin on sielläkin sitten siinä kuin se maailman sisällä on semmosia, ja sitten on ihan semmosia ihan virheitä. Mä olin kouluvierailulla, niin nelosluokkalaiset huomas kahden isän Ebba-kirjassa, jossa Ebba on 12-vuotias, että siellä olikin yhtäkkiä 6-luku 2 otteeseen. Mä olin siellä, yps, mutta sekin, se oli ihan silkka virhe. Mulla on noita autokirjoja, en nyt tarkoita autofiktiokirjoja, vaan autokirjoja, niin kahdessa, tai varmaan kaikissa ajetaan autoja, mutta yhdessä oli kyllä joku moottorin osa oli väärin. Siitä huomautettiin, mutta yksi vaan huomautti tosin yksi ihminen. Oletko julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa paljastamasi teoksen? No, kuuntelisit mua, niin just sen niitä Ebba-kirjoja 3. Niin. Niin. Sitten on, ootas nyt, kun mun pitää laskea, 9 aikuisten romaania, novellikokoelma, näytelmiä, kuunnelmia, en TV-sarjoja, sarjakuvia ja sitten semmosia valokuvataiteilijoiden kanssa tai kuvataiteilijoiden kanssa pari kirjaa. Siinä on aika paljon materiaalia, jota voitte käydä läpi sitten virastossa. Ja ehkä te innostutte siitä, mutta sä voisit aloittaa tällä uusimmalla. Kato, saisit ihan oman kappaleen. Teillä ei voi olla tää vielä, koska tää on just ihan tuore. Ja muista sitten, että tää on, niinku, tää on just se Tämä ei ole TV-sarja. Täällä lukee, että tämä on romaani. Siellä menee päähenkilön netti. Päähenkilö, sen ei ole minä. Muista se, kun luet. Kyllä. Se on romaanihenkilö Alaharja. Niin mä kirjoitan tänne sulle. Vau, wow, no. Yrmeä kuulustelija relaa hiukan. Ja lue tämä ja päästä minut tästä kuulustelusta läpi. Tämä on tarkoitettu sinulle. Ole hyvä, Riikka. Noin. Ole hyvä. Toivottavasti tämä nyt auttaisi, kun mietit näitä asioita, mitä tässä olet kysellyt. Kyllä.